Nykytaiteen museo Kiasmassa avautui maaliskuun 13. päivä yhdysvaltalaisvalokuvaaja Robert Mapplethorpen valokuvanäyttely, joka on avoinna aina tuonne syyskuun 13. päivään saakka. Me mennään nyt kiertämään tuo näyttely yhdessä kulttuuritoimittaja Eija Pohjansaaren kanssa. Saapa nähdä, millaisia ajatuksia nuo ilmeisesti aika rohkeatkin teokset herättää alan ammattilaisessa. Mitkä näistä Mapplethorpen kuvausaiheista on sellaisia, mitkä sua eniten kiinnostaa tai puhuttelee? Muhun on tehnyt aina vaikutuksen toi Mapplethorpen tapa siis tavallaan kuvata ihmisvartaloa sillä tavalla, että se on hirvittävän niin kuin majesteettinen, veistoksellinen. Mutta sama pätee oikeastaan myös siis Mapplethorpen ottamiin kukkakuviin. Mikä on tämän valokuvan idea? On otettu vuonna 80 ja täytyy muistaa, että naisten kehonrakennus ja ylipäätään lihaksikkaat naiset oli silloin sellainen aika uusi ja kiisteltykin asia. Mapplethorpe sitten puolestaan niin itse mieltyi tuohon Lisa Lyonin veistokselliseen lihaksikkuuteen. Mapplethorpe ilmeisesti myös saavutti aika vankan aseman tällaisena kulttuurihenkilöiden ja julkisuuden henkilöiden, voisiko sanoa, hovikuvaajana. Mistä luulet, että tämä johtui? No Mapplethorpehan tunsi hirvittävän paljon ihmisiä taidepiireistä. Et tavallaan myös osa näistä kulttuurihenkilöistä, joita hän on kuvannut, niin oli ystäviä, jotkut jopa läheisiäkin ystäviä ja sitten jotkut vähän etäisimpiä, mutta kuitenkin tuttuja. Et tuolla esimerkiksi nähdään Andy Warholia, Yoko Ono. Sitten myös muusikoita, että toi on aika hauska toi kuva Debbie Harrista ja toi Iggy Popin kuva on kyllä erittäin onnistunut muotokuva myös. Ja sitten täällä seinällä näkyy myös tää Touko Laaksonen eli Tom of Finland. Kiitos kun tulit opastamaan, oli tosi hauska kiertää sun kanssa tää näyttely. Kiitos itsellesi.